No niin, tuli saatua tämmönen Technicsin stereovahvistinsetti, eli siinä on vahvistin ja sitten siinä on viritin siinä yläpuolella. Olisi tarkoitus mennä yläkertaan makkariin musiikkipeliksi tai radioksi, mitä sieltä sitten tulee kuunneltua milloinkin ja mitä tarvii. Malli on SUX933 tuolla vahvistimella ja siihen kaveriksi sitten todennäköisesti ihan sen kanssa tarkoitettu STX933L. Varsin hyvin toimiva. Lähtöjä löytyy. Voisiko tuossa nyt sitten 5? Tai tuloja oikeastaan. Eli siis siellä on kasetille, mikä sekin dekki kyllä löytyy. En tiedä pistänkö makkariin, voi olla, että ei ole tarvetta. Sitten on ihan erillinen, jos haluaa kännykän vaikka kytkeä auksiin. Sitten löytyy nimenomaan tuo viritin. Sitten löytyy levysoitin ja CD. Nyt siellä on kiinni viriti ja sitten levysoitin. Ja katsotaan, kun pistää tosta päälle ton. Niin ihan hyvinhän se toimii. Ihan hirveästi en viitti soitella tällä, jos tää kerran YouTubeen tulee, voi olla, että tulee sanomista. Varsinkin kun näyttelevän Manovaari, jotka on hyvin tarkkoja noista tota kappaleittensa soitoista YouTubessa. Mutta semmonen on menossa ja hyvin tuntuu soivan. Nyt siinä on vähän tyhmästikin tommonen maailmankokkonen suppari ja yksi etukaiutin, kun ei oikein ollut muutakaan. Ja taustalla löytyy Pioneeri LP-soitin, mutta katsotaan, se varmaan tulee kiinni sinne lopulliseen kokoonpanoon, mutta jostain pitäisi saada oikeasti kunnon kaiuttimet tähän, niin vois mukavasti soitellakin. Tää oli vaan sellainen testi, testataan, että toimiiko molemmat, mutta hyvin näyttää toimivaa. Ja semmonen nätisti soiva vanha vahvistin, eipä siinä muuta.